Monipuolisesti hyödyllinen nurmi. Ruuan tuotannon, erityisesti nautakarjan, ympäristövaikutuksista puhutaan paljon. Suomessa nautakarjatuotannon ytimessä on nurmi. Jokainen suomalainen syö välillisesti päivittäin keskimäärin 3,5 kiloa nurmirehua maitotuotteina ja naudanlihana. Yli puolet nautojen syömästä rehusta on nurmea. Timoteita, Nurmi nataa ja punaapilaa. Muuna rehuna käytetään viljaa ja rypsiä. Nurmi tuottaa pohjoisissa olosuhteissa erinomaiset sadot ja kasvaa sielläkin, missä muut hyötykasvit eivät menesty. Monivuotisena nurmi hyödyntää koko kasvukauden varhaisesta keväästä myöhäiseen syksyyn ja kesän aikana nurmi tuottaa kahdesta kolmeen satoa. Nurmen merkitys ei ole aivan vähäinen ympäristön ja ilmaston kannalta. Se sitoo maahan ilman hiilidioksidia, suojaa maata erosiolta ja vesistöjä ravinnehuhtoutumilta, ylläpitää maan rakennetta sekä ruokkii maaperän pieneliöstöä. Usein nurmissa on mukana puna-apilaa, joka sitoo ilman typpeä ja vähentää väkilannoitustarvetta. Apila myös lisää monimuotoisuutta. Nurmilla ei juuri käytetä kasvinsuojeluaineita. Nurmirehu on merkittävä osa kiertotaloutta, jossa sitä hyödyntävien nautojen lanta käytetään uuden sadon tuottamiseen. Ympäristön näkökulmasta nautakarjatuotanto ei ole ongelmatonta, mutta nurmirehuihin perustuva nautakarjatuotanto tasapainottaa monia haittoja. Lukessa tutkitaan, Miten nurmi vaikuttaa maaperään, vesistöihin ja ilmakehään, ja miten se kykenee sitomaan hiiltä. Myös selvitetään, miten nurmea voi käyttää rehuna, bioenergian lähteenä ja muissa uusissa biotalousjärjestelmissä. Näiden tutkimusten pohjalta kehitetään uusia ratkaisuja tulevaisuuden nurmituotannon tehostamiseen. Tutustu aiheeseen tarkemmin. Luke.fi.